Hei, kato, verottaja on minun vihollinen, ainoa vihollinen mulla. Mulla olisi sulle tässä yksi suunnitelma. Hei. Minä on Ari. Paperit pitäisi olla kunnos, mutta eihän ne sulla ole. No minäpä aloitan tuossa sitten tuota palaverin tuota semmoisella pienellä puheella, niin se on sanotako, että paska osumassa tuulettimeen. Ja sitten on Mark Samuelsi, mitä helvettiä sinä tänä teet? Tuossa tietysti yksi tämmöinen asia, mikä osui äkkiä silmään. Joku kusi muuntajaa. Mikä helvettiä? Sähköpalo. Mikä? Sähköpalokunta. Vähän tuoksuu sähkö. Okei, ulos. Ai saatana. Minäkin soitan palokun äkkiä. Hallotako Porin? Porin pois, poliisko pelastuslaitos. No mitäpä Porin pelastuslaitos? Nyt on hätää. Minä pistän osoitetta. Onko pelastuslaitokselle soitettu? Minä pistän osoitetta. Joo. No niin, hei. Tuuletetaan rakennusta. Okei. Mutta missä on Lenni? Missä on Lenni? Pena, sinu ei tarvi minulle nyt perkele palomista leikkiä. Pena, sinä oot minun sähkömies. Kohta jysähtää. Ollaanko nyt tässä suojassa? Kyllä tässä suojassa. Mikko Hiltunen ja asianajaja tänne päin. Kyllä tämä herra Hiltunen huonolta näyttää nyt. Eikö Markkis rahalla selviä? Ei tästä ihan tuota sakoilla nyt selviä. No mitä mitä helvettiä? Kääreet ylös. Mitä minä oon tehnyt, perkele? Irrottakaa nämä rauhat, niin päästään töihin. Ja teitä syytetään törkeästä veropetoksesta. Törkeästä työeläkevakuutusmaksupetoksesta. Törkeästä kirjanpitorikoksesta. Törkeästä tilintarkastusrikoksesta. Ammattimaisesta kätkemisrikoksesta. Törkeästä rahanpesusta. Törkeästä väärennyksestä. Sekä törkeästä velallisen epärehellisyydestä. Tästä tuomio on 408 kuukautta ja sakkoja yhteensä 14 450 euroa. Vuosina 2020 sekä 2021 Mikon huolto Oy on tehnyt useita talousrikoksia. Selvitysten perusteella te olette toiminut toimitusjohtajan roolissa ja toimitusjohtajalla on erityinen lainmääräämä vastuu kaikista näistä rikoksista. Onko teillä tässä vaiheessa mitään kysyttävää? Melkoinen lista meni puolet ohi, mutta eipä kysymystä, että oliko Sorsa-aloitus, oliko se 20. päivä? 22. syyskuuta. 12. saa lähteä paukuttamaan. Joo, kyllä no se on 27. mutta teidän kohdalla se on 27. syyskuuta 2064. Oh, siihen on aika. Avoimen sakon talousrikoksista 14 450. No se on taskurahoja. Tosiaan vankilaa tuomion 408 kuukautta. Tiedätkö mitä nää hälytykset meinaa vankilassa? Että pitäis mennä selliin. Entäs koitetaan ulos nyt? Mennään sinne sairastupaan. Niin nehän tutkii kyllä jokkaisen taskut ja kengät ja hatun alta. Koska ne vie jonnekin roskiin piimaan. Kepardi sanoo, että kun hälytykset soi, niin pitäis mennä selliin, niin en perkele me, jos ei käsketä. No niin, sit vauhilla. Soita munkille, että sinä löysit minun. Okei, siitä mennään. Kato, mä tutkin tätä, niin tuonne lähtee tunneli tuonne pitemmälle. Näkö? No niin, halo. Pois äkkiä, miksi? Hei, tapetaanko se? Kuristetta. Mä oon varmaan vienyt sen puhelimen jonnekin piiloon, minä luulen. Niin voi olla, että sitten poliisi on pidättänyt se. Ei vastaa. Niin otanko me sitten, me tullaan se panttivangiksi. Niin. Soitetaan poliisille, niin. Että meillä on poliisi panttivangiksi. Niin. Niin, jatka vaan. Niin. Oikeesti hermostuttaa vähän, jännittää. Okei, myönsinkö minä nyt tuon pikkusen jännittää, ihan vähän. Niin. Pikkusen, niin. Lyyvään niin, niska, hei. Lyyvään polovilumpiat paskaksi, kuristettaa hetki sille, että se sillä naama sinisenä. Sitä hakataan tuohon, kato, teräsverkkoon.
harjateräkseen pätkyttää naamaa sinne sen. Mikon hilun. Kädet ylös, takatta voimakeinoin. Kädet ylös. Varmaan. Okei. Kädet ylös, pudota sinne. Mikä? Ei, minä tuon sinulle tämmöisen. Hei! Pysy siinä. Tää kurista sinut pollisi. Ei saatana, saatana. Tänä saa perkele kiinteistöhuoltoon tehdä viemärin puhdistushommi. Me ollaan. No, kiinteistöhuolto. Olemme mörköjä, pimeässä luolassa. Saatana. Mikko meni. Ja 2000. Ei, olen Jani ja Pekka. Kato, vuoden yritysjohtaja ja apulaisjohtaja. Onko Hirvosen Pentti, Pervosen Hintti, paskahous, häviäjä? Pojat sanoo, että nyt lähdetään putsaamaan, että mennään putsaa se viemäriverkostumaan, että katsotaan, niin siellä on aivan paskasta. Puolelta rottia sun muuta puhistettiin. Kepardi söi, kun se on kissa, niin osa niistä rottista. Niin minulla ruokaöljyä pistettiin persereikään myöten, niin aivan täytteen, niin minä sujahin tuonne niin siittiötä. Humpsahin kuulema vaan, niin mahtui hyvin. Se on 45 senttiä se ilmastointikanava räppänä. Vuoden yritysjohtaja, kun se oli? Vuoden menestyneen, muista se adjektiivi. Muista se adjektiivi siihen alakko. Menestyneen. Painan nyt siihen paskasen kallos, kaljuun kallos, kuule vuoden voisin menestyneen se yritysjohtaja. Voisitko sä tehdä mulle rättöön? Mäkin voin pyyhkiä joskus mun hiehen pois. Voin tehdä. Get those pigs. Mitä kepari? Ne voi... No, miehen mulla ei ole mitään haju, ne veisi tuosta ulos. Okei. Okay. Sillä oli kaikki roina se. Kuulinko ne puhuu tuossa taskut täynnä tavaraa. Ne meni kaikki. Alo. No miau. Kerro. Tää on tylsää. Aattelit sitten kirjaisimmälle yritysjohtajalle. Me täällä penaikassa vaihdetaan pumppuja perkele. Ei te saa kerkiä juttele. Minä olen missään penaikassa. Sä olet vankilassa, muistakaa. Eikö niin jo? Tottuneesti. Eikö siellä ole vieläkään tullut taukoa? Onko kissa putkissa? Onko lusikoita löytynyt lisää? Unkilo vissiin pari. Noni hei, koita pärjätä siellä putkessa. Kohta lähdetään vittuun täältä. Se on tosi tylsää ja ankeeta ja pimeetä. No on varmasti. Tai sitten muurahaiskarhukin, niin sillä on perkele. Se nokka on oikeasti joku 50 senttiä. Muurahaiskarhu sun kärsä. Se kieli on joku 70 senttiä. Mietipä. Jos on pitkä kieli, niin sulla on litran jogurttipurkki. Banaanijogurtti. Helvetin hyvä. Sitten kun jogurttipurkki on tyhjä, 70 sentin kielellä työnnät sinne jogurttipurkki. Ja sitä saa joka nurkan putsattu. Ei tarvitse puristella perkele, niin helpotta. Sohovalla istut vain. Vähän termitikekua perkele. Osipa muurahaskaro. Halo. No miau. Mikäs treillä on meno? Alkoi, että kerro. Kerro. No, oltiin tuossa pesuhuoneessa ja Johnny oli siinä. Ja se alkoi sitten puhua monopoleista ja noista muurahaskarhuista. Ja pesukarhuista. Niin juteltiin siinä niitä näitä. Sehän idiotti tappoi minun aikaa siinä, niin mulla meni tauko ohi tuossa vartija sanottu, että se on Mikko, sinun tauko oli tässä, että mehän töihin sitä. Niin. Jumalauta Mikko. No, okei, okay, minä kerron, kun muurahaiskarhut on oikeasti mielenkiintoinen, niin on niin pitkä se kärsä. Se kieli on 70 senttiä, mieti. Tullaan Eskon kanssa hulluksi. No minä oon jo hullu, mutta hei, ei tässä varmaan kauan. Tuosta. Noniin. Munkki on putkessa. Noniin. Kertokaa, miten toi katsotaan pommi toi. En minä tiedä. Hei, minä oon pioneeri, oli armeijassa aikoina. Oon käynyt kertausharjoituksenkin 9 kertaa. Ei hätäillä. Me odotetaan nyt, että ulkopuolella on kaikki valmista. Okei. Okay. Minä alan räjättää. Lähkää mun sytyttäessä. No voi vittu. Se tietenkin se tarvii sytyttimeen. Tuli lanka, tai se... Mene kauan! Uli saatana! Eevi on siellä, se näkee meidän. Joo, mä näin valoa siellä. Osaako Eevi sammuttaa nuo aaserit? Toivottavasti.
Antakaa ihan rauhassa hengittää. Ei mitään hätää. Mikä helvetin pakoauto tämä? Häh? Kurpa kiinni läski. Mä voisin ottaa pari bissejä, jos siellä on. Kipulääkkiä, mulla on olutta. Mä voin ottaa. Käytiin kaupassa. Hei, haluatteko kuulla jutu? Mentiin kauppaan. No. Elää perkele. Kortilla me ostelee. Katsotaanko jää elektroninen jälki poliisille. Näkee, että missä kaupassa on kepari mennä siihen tiskille ja korttia käytämästä nostaa kätteestä idiot. Ei kätteestä. Taas mennä kyllä toisinpäin. Tunta näyttävän puuhapetekypärä tässä sinun lakki. Onko? Pitääkö tulla ulos? Mitä ne? Missä ne on? Ei. Täh? Mitä nää sekkoilet? Ei saa mennä. Tule poikki. Onko poliisi siellä? Tule. Lisää yhden paikkaan. Lisää yhden! Hei, auta! Hei, nisti paska! Auta! Onko sulla pyssyä? Tää on! Kaasu! Löyty. Hei, paina kaasu. Hei. Sovitako sille, että hei, minä lainaan tätä teidän pyörää. Ei mitään vittu! Mitä, mä löysin Mikko. Moro Mikko, nyt mennään tänne päin. Mitä helvettiä? Harjoitin ottaa Hiltusen Mikko. Minä luulen, että sinä olet joku nisti, että tarjoa kyyti, perkele. Niin, myökin tarjottaa kyllä sulle kyyti nyt. Hei, viekää hallille, että pitäis replaovet laittaa lukkoon. Ei veikka, että sulle ei kyllä mitään asiaa sinne hallille, Mikko, enää. Eikö? Sulla on tommonen parta kerinyt kasvaa jo. Oo, minä oon muutama kuukausi ollut vankilassa. No sulla on muutama kuukausi jäi vielä. Pakko myöntää, että tää yks mopopoika niittenkin kyllä ovelasti. Joo, Hiltusen vierta, hyppä kyyti. Niin mä hyppäsin, että mä tapain ihan kaasua Keijo, niin perkele, se olikin poliisi. Voi vittu, tää vituttaa on. Hei Ahti. No jos käy sille, että taas menet tonne Törttöölle ja 4 kuukauden päästä taas nähdään. Karataan, lähet mukaan. Joo, on ihan varma, että me nähdään vielä Ahti uudestaan. Silloin mä lähtee. Mä en oo sun kanssa karkaus, mä kuulin vähän mitä viimeksi kävi. No se ei mennyt ihan putkeen, mutta hei, minä olin 1.5 tuntia vappalla jalalla, mietipä sitä. Mitä helvettiä, Kepari? Mitä nää täällä? Mä tulin pelastamaan sinut. Hei, no miten nää joutuu tänne, mitä helvettiä? Minä ryöstin pankin. Pankki? Tuliko rahaa? Ei minä sitä oikeesti ryöstänyt. Okei. Tai no ryöstin oikeesti, ammuin kattoon. Mutta hei. Ei jumala. No. Onko ratsi? Taisko mennään? Minne? Hei, noniin! Noniin! Kyllä ne on niin noin. Ja teippiä vähän päälle, ja sitten bokserit tuosta jalakaan. Ja sitten löytyy tietenkin tupakkia, että ei mulla oikeastaan muuta. Kanttiinista ostin taskulampu, missä ei ole pattereita, niin jos löytyy pattereita, niin kauan tämä Pirkko haluaa kopeiloa, että kopeilohan kunnolla. Tai elää alakerttaa meet tonki. Katotko hirvonen, minä en nähnyt mitään riipulista. Sony, mitä tuo on? Perkele. Mutta minä lyön vielä kerran niskan. Ei, kun minä vappaan tätä linnasta, niin arvoa miten minä lähden tuosta. No. Ovesta ulos. Katotaan syksyllä. Se on varma, että täällä laitostuu. Kato, ruoka tulee naama ettei. Tarvii ite oikeastaan vähän roskia viettu, se vähän tiskata niin ja viettää työtä eikä mitään. Menee ulkomaailmaan tuonne, niin joutuu tehdä 12 tunnin päivän, niin kyllä siinä on ihmeessä. Joutuukin itse tehdä ruuat siihen, vähän lihakettoa, ottaa työpaleja, termarikahvia. Minä otin nuo puhelimet tuolta, niin
Näytin sinne se sinun puhelimen mennä. Kannattaa laittaa takaisin. Ei perkele. Yhet roonat heitä tuo. Kepari jännittää vähän. No entä sitä mennään? Jos ne tutkii koko perkeleen alue, niin nehän vie sieltä roskista kaikki. Se antaa sauna suihku Timolle. Se on iso hormi, niin sinne saattaisi kepari mennä kenttä läpi jokin. Lyökö tällä mailalla sua? Lyökö? Ai jumalauta. Onko ripsi? Syö muuten ripsejä tänne. Syö sinunkin kohta, paskahousu. Oho. Sanoiko äänen? Mitä? Kerro, ripsi. Oli muuten hyviä ripsejä. Pottuvuusia teki sen kylynkin. Miks sulla on putkipihdit? No katoa. Minä oon työmies ja tuota... Vie perkele, jos ei täällä saa. Kato, minä oon noita lavuvarreja vähän aukkunut hajulukka. Kepari. No? Jos tuo tuota viimeinen... Viimeinen hetki, kun pystytään juttelemaan. Kato, jos... Mitä sinä sanot sitä siirrosta? Niin, että minut uhattiin. Niin, uhattiin. Että jos ne nyt kato tekee se. Tai minut heitetään helvettiin tätä. Niin. Niin se on hyvästi. Se on hyvästi. Sitten sellis poistuttaa sen jälkeen, kun hälytykset on saapunut. Okei. Saako mennä pelaa koripalloista? Hei. Ei saanut sellistä poistua ennen kuin sireenit on kiinni. Mene takaisin selliin nyt. Et sinä ole sellissä. No, entinen poliisi. Hei. Ei vittu. Mukava nähdä Aino, mutta minä alan tulla täällä vankilassa homoksi. Sä et puhu minulle tuommoisia, mutta se on mitään järkeä. Et sä voi vaan alkaa. Aino, se voi olla. Aika. Ei, se toimi niin. Oppa nyt hiljaa. Kato, vankila muuttaa ihmistä pakostakin. Niin täällä on oikeasti, ei kuule karlat paljon kiinnosta. Ei kuule, ei se... Niin sulla on isäpuoli kohta, Aino. Kuuntele. Ei se haittaa yhtään mitään. Antaa tulla vaan, kun on joku hyvä. Ei sitä Tivoa, kun se on kaikki. Se voi olla, että se on Rautakangen Pekka, tai se voi olla, että sinun isä on kohta Aapo ja minä. Niin, mietitpä sit. Käy, mutta mikään sinua siellä nyt muuta tai mitään. Sinä olet aina ollut, mutta sinä niin. Nyt vaan, kun sinä eksperimenttaat sieltä, niin kyllähän nyt tulee esiin. No niin, se on kyllä totta, joo. Niin. Ei tarvii säikähtää, anna mennä vaan. Kopteri. No mitä helvettiä ne tän? Sisätiloihin. Jahas. Mikä tämä homma? Sisätiloihin. Noni, sisälle sitä! Sisälle! Noni, ala mennä kuule pirttiin. Minä tuun sinun sisälle. Minusta tulee homo täällä vankilassa kuule asiallekin. Kannattee varu. Mikä täällä on homman nimi? Ala mennä nyt kuule pirttiin. Älä mene sinne! Joo, minä vaan! Hei! Minä on vanha lente! Älä perke! Ai jumala! Ai saatana! Aslakki! Minä olisin vaan kerran kattoo, että onko sinä tuha kiä keskikonsoli. Ei perkele! Okei, minä tuolla suihkutilossa liukastun, heräsin niin persereikkään sattunut. Mä oon putkilla Esankaan pussaanut täällä ja puristellut sen persi. Putkilla? Sä oot vähän samanmuotoinen. Ei, ulos tästä selkistä liekkiä. Sulla on tommoset tissitkin, niin ai ei. No silmät kiinni vaan kuulee. Kohta lähtee kuusen ulos. Mutta en minä halua tuota jatkaa työuraa kiinteistöhuoltajana, jos kaikki sanoo, että kato tuolla menee se homo putkimies. No ei sitä kertoa, että me voidaan laittaa lakana tohon roikkuun. Vankila muuttaa, mutta katopa mikä tuolla. Maalattiin poikin. Meidän tohon päälle. No ei oo teidän päälle. Oy lähtee tosta vittuun, toi on meidän blogon päälle. Onko huomenna escapea vai mitä? Mitäkö tehdään? Mietitään huomenna. Alustava suunnitelma, mutta huomenna lähetään. Joo. Jos sulla tulee tauko ennen Santeria, niin kato... Mulla on nyt tauko. On. No niin, tulee tehdä putkeen. Okei. Mitä helvettiä? No niin. Hei! Minä menisin soittaa sulle, että kohta tullaan kissa, mutta en mä enää kereen, kun tauko alkoi painaa päälle. Älä olla. Termitti siihen, eihän sä kesytyttimellä sytytät sen. Nyt se on menomikko. Ei perkele jännittää. Jumalauta, Eevi on tuo.
Hei, psst, hei, psst. Kuka sinä oot äkkiä vittu? Vittu Teimo. Onko Teimo? Nyt mennään Teimo. Aino. Joo? Minä oon vappana. No. Joo. Joo. Karkasin vankilasta. Ei vittu. Niin. No hei, niin. Täällä ollaan ja tota... Missä? Täällä on piilossa. No en minä voi kertoa ehkä. Siinä on semmonen liero, että saatat mennä kertoa. Ei jolle. Ole. Okei, mä laitan GPS, niin tuu varovasti. Et tuu poliisien joo, kanssa Aino tänne. Joo, no, joo, niin, hei. Tulee. Okei. Mutta hei. Kato, minä oon vankikarkuri. Tässä on kumminkin mulla on joku katsottaa. Ootko sä karannu, saatan? Miksi ei kukaan kertonut, että Mikko on karannu? Risto. Oli semmonen juttu, että mäkin on karku teillä ollut tässä. Ootte sitten kaikki, ei jumalauta. Kissa on karkuri, Esko, minä, munkki. Siinäpä ne on. Tänne se kusinen pyssy. Miksi sulla on kirja? Kirja välissä. Se on kirja välissä. Okei. Okay. Toista se kirja. Kato mikä osti. Iskä tulikin sieltä vessasta. Ihana, no terve herran iskä. Teidänkö auto piti korjalla? Joo. Iskä ajoi vähän pitkäksi. Mikä on iskän nimi? Joo, Janne. Joo. Pyjama Janne. Pyjama Janne, joo. Joo. Heippa. Hei. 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 Äkkiä vittuus. Ei leti hyvää patia. Tämä on. Tämä on parempi kuin vankilassa. Mutta hei, kuunnelkaapa tarkkaan. Rakkaan, miten vankilassani aina ilta päätettiin. Tai päivä päätettiin. No. Kaikki pieras samaan säveleen. Olet vielä ainakin vapaalla jalalla. Vielä. Mutta hei, pitäisikö mun mennä antautua nyt etiin? No ei helvetissä. No ei. Mikä tämä on? Se on semmonen herkku. Ai ai, humisee päin. Pitää tuo kanta sylykästä perkele, sillä on nyt tämän juurin. Joo, tää ei tässä. Arturi, saanko kyllä tuon hei jutun? Ollaan kahdestaan tässä, niin kyllä mennään pikkusen vankilassa, sattuu ihastua tuo kissa. Et kerro sille. Mitä vittua? Oho, hei, onko se täällä se paskahousu? Täällä takapenkillä olen ollut koko ajan. Äsken mitä kuulit, niin se ei kyllä paikkansa piekka. Mulla oli tarkoitus Arturin sanoa, että... Minä en kerro niin. Koskaan kissata. Vittu, tulla sihiseen takapenkillä. Meihän vielä peräkotti, tuu taskussa, satana, minun kämpi. Okia liero. Ja sä nyt kiukkuat, saa. Minä nähnyt yhtä, että sinä oot siellä. Noni. Halo. Halo. Oot sä vankilassa? Paskara puhelin, käy edes vankilassa. Hei. Ilmoita poliisille, että mulla on puhelin. Niin, minä olen vankilassa. Mä en käyttää mitään. Okei. Mulla on tässä ollut pitkä päivä. Mä olin kuuelta herätty tuota Lapiomaan hiekkaa. Meidän piti tuon sisäpihaan, niin säkittää. 90 säkkiä. Piti säkittää hiekka, niin. Siis... Niin, käy sen eikä. Käy sen eikä, mutta kuuntele. Minulla on poikia vapaudessa, vaikka mitä. Mitä kävi? Tarvii ehkä apua. Tänään tuli pielavetta, kävi paikkaa yhtä lasikutuveneettä siinä. Katsoin tiliä, niin tili on 11 tonnia miinuksella, pojat. Annapa minä tuu. Annapa minä tuu ajan. Okei. Okay. No hei, mitä jos sinä painat kaasua? Ai saatana! Ai vittu mun olka! Joo, ja merkkaat minutkin sinne. Kyllä nyt joku kato. Nyt tarvii oikeasti rahaa. Vankila vei minulta rahaa. Niin... Minä en tuu toimi. Minä kuolen nälkään. Anna sulle viikko rahaa tosta. Nyt sitä seteliä siihen pöytään perkele. Eti! Mitä te meinaatte? En minä voi tuonne mihinkään pahamalle lähteä perkele pyörimään. Sehän poliisit tulee saman tien siihen ja... Sanottu, unikorni on auki. Sanon, että käden pahama kiinni.
Moresta. Jossa oot? Jaakko, nää nostaa sun paskahousun kattoon. Hei, otappa nuo lasit pois, kun näyttää ihan kärpäseltä. No hei, täällä mennään poliisi saattuessa. Et tiedä mikään juttu näillä. Hiltunen, pysä jos siihen, mä laitan sulle käsiraudat. Jaha. Todi, pysähdy perkeleen vittu! Onpa rumaa tukka sulla, näytät ihan papukaijalta. Ammu saatana. Ei pahaamalle oluelle ja täällä ollaan rauhas. No henkilö on vankikarkuri. Todi, niin jäljellä oleva tuomio niin ja lisätuomio päälle, niin 250 pelejä jäljellä. Hei, mieti minulla on tytär yks Aino, niin Aino on 50, Aino on 50, kun minä vappaan. Vanha, se on sitten kun on vanha lortto. Minä istun pojat pois tämän ja puhelime ostaa kuusella oli tuolla, niin minä ostan vaikka siltä puhelin. Suihku Timo, se kyllä kelepaa, mutta minä en sinun, minä en kato eläinten sekkaan. Eikö sinä rotta? Rotta. Hei poja. Millä silmällä näkemässä? Sanokaa jos kuusella sanoo, että minä joudun istuu sen päälle tänään yön, että se tulee minun kanssa samaan selliin, niin auttakaa minun. Ne on kiinteistöhuoltaja, mikä homo, niin. Niin, no niin mennäänpä sinne selliin nyt. Nyt. Nyt mennä. Ei jumalata, minä ajattelin, että sinä olet jo ollut kato vappala tuolla. Minä olen kato sellissä tehnyt ristikoita ja kirjoittanut kirjaa, niin. Tai ei, rakas. Hei, mulla on puhelu. Alo, Aino. Meepä nyt helvettiin sitä. Mulla on puhelu täällä. Aino, no niin, kuuluuko? Mitäpä Aino? Niin, minä olen vankilassa vielä Aino. 80 kuukautta olisi. Niin, tuomio jäljellä. Ei lahjaa tuli vankilasta käsi, niin. Meni Hilto, mennään tuonne, meillä on business talk. Mikä on business talk? Haluatko parata? Mä voisin auttaa sut hyvinkin lyhyellä aikataululla sut helvettiin täältä. Mutta se maksaa, se maksaa, se maksaa. Paljonko maksaa? Ai mitä, odotellaan taukoni. Tarasmaa. Rasvamaa. Tarasmaa. Mansikkamaa. Hei, mulla pitää nyt mennä, niin minäkään... Joo. Minäkään vähän täällä tuolta nuuniin kattoo nämä lämmöt. Uhu! Noni, me väistähän nyt vähän, että se räjähtää. Eltunen. Joo, mun pitää lähteä tonne takas. Oottakaa tässä. Okei. Okay. Aikaa voi mennä, mutta aika etelä tässä. Me vihellellään sulle sitten. Ei mitään, mä olen hakee Penelopella olisi rautalankin. Mutta ei sulle kannata oikeesti niinkö karata sun pieni tuomio. Sulla on 30 kuukautta. Niin. No hei, no hei. Halo, kuuluu. No mä odottelen taukoa tässä ja mä tuun sitten. Hoita kestää siellä putkessa. Okei, okay, minä oottelen. Hei. No niin, morjesta Hiltunen. Onko minäkin täältä? No tule, nyt mennään saatan. Okei, okay. Jännittää. Onko sulla kyyti hommattu? On. Okei. Okay. Et minä joudu heti takas. En minä joudu heti. Kuusela, miettikää sen istipaska. Sammutti ne laaserit. Sen on, älä häirittänyt tätä, hän keskittyy. Äi sitä läpi juokseen, perke. Siinä tuli vartijoita joku 7 vastaan, niin kaikki niin otin ja pätkin päähän, perkele. Sitten se viimeinen naisvartija tuli siihen portisuulle, niin otin näin ja vittu. Siinä ehkä syksyllä potkasin, niin se lensi vankilalta hallille, mieti. Siinä pelti katoo siihen helikopterin laskeutumisalusta, niin mätkähti, niin kuin Lenni sanoi. Kolikkoja. Säreitä. Enä aja sinne! Ari! Ei se kyllä! Vittua! Siis näet sä kaa tässä on. Tämä meitä nyt niinku erityisesti kiinnostaa. Aaaaaa!
vittua oikeesti. Halo! Missä kissa? Missä kissa? Missä kissa? Virtasen Luiki. Luiki Virtanen tänne heti. Kissa helvetin pitkä häntä, ne onkin ihan liero perkele. Juoksee 100 kilometriä tunnissa, mutta eihän ne kauan ajaksa juosta, jos sä savanen... Tää kuulostaa siltä, että mä otan vähän rauhoittamaan tuosta. Mutta mites tota... Joo! Osko Arturi? Muistaako Mikko, Eevi, että teikäläisellä olisi jotain vielä vähän suoritettavana? No tuli työkortti. Pasi, milloin pitää kurssi? Se kyllä. Pääsee jostain ovesta karkuun perkele, niin Eevi helemaa vähän roikkuu ja reittä pitki sukkuu, saatana. Kyllä se maistuu, kun Eevi tekemä hernekeitto. Se laittaa pekonia sinne hernekeitosekkaan, niin kyllä se... Hei! No, ovet ne auki! Oota, minä korjaan nämä lamput täältä, vaihdetaan tuon halogeeni tähän, niin Peno saa laskuttaa sitten sairaalalle, kyllä, pistää 4 tonnia tulle. Niin. Ai! Pasi. Paskahousu, Pasi. Oliko vankilaa tulle, Pasi? Kyllä se sitä taas lähentelee sitä 150, mitä mäkkä sit tulee nyt yhteensä. Se on pitkä aika, Pasi. Hei, viekääpä minut halliin suoraan. Halli? Hallille, juu. Joo, morfiinia saa tämä. Aika tarkkoa, kun mennään lääkkeelle, mutta... Pasi maksan velat paskaa, osu 5 tonnia tänne, että heilahtii! Niin kuin Lenni sanoi, nyt äkkiä rahat tiskiin ja hallinen hommi, penaa mukkaa, Esko ja Risto ja Eevi, vittu. Taas sit päästään tähän samaan pisteeseen. Kiitos Pasi, maksan velat. Päästään tasalukemaan 200 kuukautta. 20 kuukautta, se on tosi vähän, että ainakin jaksaa sen ottaa, muutenhan se hylykkää minut isänä. Mitä? Hei, mukava nähdä, ystävät. On muuten ihan vitun mukava nähdä, Hiloton. No ei siitä pitkä aikaa, kun nähtiin. Tässä vittua sä teet täällä? No sanotaanko näin, että minähän oli hetken vappana. Menen Selliin puhumaan, tuu. Siis sä et siellä ton Lennin tarvii kiinni, että on sama vittu, joka oli tässä. Lenni oli kuskina, joo. Kuuntele. Muistatteko, me puhuttiin siitä, että sä jäät palveluksen mulle velkaa, kun mä autan sut pihalle? Sä käyt nyt moraamassa sitä. Se on se palvelu. Mutta semmonen tuikkas. Joo, tuosta on morfiini. Hei, onneksi minulla on morfiinia vedessä. Mä pystyn hoitamaan tämän homman. Lenni, minä haluan jutella sun kanssa kahdesta. No jutellaan. No missä jutellaan? Mennään vaikka tuolla. Joo. Hyvää joulua. Japanilainen. Mitäs sinä teit äsken? Nelän puukosen paskausun. Vatta ontelo jo siis nylykinykkä, mutta kerkesit paikalle. Tiedätkö sinä, mitä Lenni on minulle? Lenni on minun paras sotilas. On elämäni kunnossa, miksi mä en? Miten siltä onko homma hoidettu? Sakura ja Lenni vähän hermostu. Homma on hoidettu. Okei.